Tervetuloa Tinken kanavalle taas Football Manager-videon pariin. Ja aloitetaan nyt pienellä katsauksella, mitä tuolla maailmalla on tapahtunut. Eli meillä alkaa toinen veikkausliigakausi nyt tänään Ropsia vastaan. Tässä on nyt La Ligan tilanne ensimmäisen kauden ajalta. Eli siellä Barcelona johtaa 70 pisteellä. Atletico Madridi toisena, Real Madridi kolmantena. Barcelona näyttää ihan hyvältä, peli vähemmän kuin Valencialla ja Atletico Bilbaolla. Diego Costan eniten maaleja. Siellä on muuten Atleticolla aika kova maalin sylkiä poppoa tänä vuonna. Diego Costa ja Griezmann. Average ratingissä Barcelonalla kolmen kärki. Messi, Coutinho, Suarez. Player of the match ja Messi voittanut 9 kappaletta, Coutinho 7, Rodrigo 7. Ter Stegen 15 clean sheetiä, Courtois 13 ja Coutinholla eniten syöttöjä Carlos Solerin kanssa. Mielenkiintoista. Sitten mennään katsomaan Englanti, miten Valioliigassa tapahtuu. Aika hyvällä erolla näemme City voittanut mestaruuden. Liverpool 2. Manchester United 3. Cardiff, Bournemouth ja Fulham putoo. No, katsellaan sitten, että ketä sieltä tulee tilalle. Sieltä tulee ainakin Middlesbrough suoraan nousi. Aston Villakin nousee kai vissiin suoraan, jos mä nyt oon. Juu, Aston Villa ja Middlesbrough nousee suoraan. Stoke, Bristol, Sheffield United ja Blackburn karsii sitten oman karsintasarjansa. Sitten mennään katsoa Ranska vaikka täältä. No tää nyt ei yllättänyt kyllä, että Paris Saint-Germain vie Ligue 1. Monaco toinen, Marseille kolmas. Ei käy ihme, että Marseille hakkas meidät tuossa Euroliiga karsintamatsissa, taikka mikä tää oli tää pudotuspelikierroksella. Mitäs muuta täältä nyt sitten voisi vielä mennä katsoa? Saksa, Bayern München, Hoffenheim, Leipzig, Leverkusen. Täällä taitaa olla vielä kautta jäljellä jonkin verran, niin kuin onkin tuolta näkeen. Kausi keske. Sitten mennään katsomaan Champions Liikaa, että miten siellä menee. Siellä on välierät itse asiassa menossa. Liverpool, Borussia Dortmund, Roma, Real Madrid, Juventus, Manchester United, Inter Milan, Tottenham. Aika tasaisia vääntöjä. Juventus johtaa ekan ottelun jälkeen Manua 1-0. Celticin kaveri tehnyt eniten maaleja tänä vuonna siellä Tšämppärissä. Kovia joukkueita sieltä on pudonnut, kun Barsat ja Paris Saint-Germain tippunut ja Bayern München pudonnut sieltä. Kovia tiimejä pudonnut, mutta vielä mennään katsomaan. Ollaan tehty vähän vielä kauppoja lisää. Nyt on ostettu oikein sitten kovia pelimiehiä 2 kappaletta. Täältä löytyy Daniel Brassi maalivahti. Aika halvalla hinnalla, mutta on sitten kova. Potentiaalia olla varmaan 4,5 tähteä, tällä hetkellä 3,5 tähteä. Siinä on kova. Ainut mikä on vähän heikko on toi first touch. Mutta siinä on meidän aloittava veskarimme. 24-vuotias Brassi, saatiin sille sellainen sopimus tehtyä, että release clause on 700 000 ja yllättävän niin kuin halpa 8 000 kuussa maksetaan sille palkkaa. Mä vaihdoin tämän muuten viikkopalkasta tuohon kuukausipalkkaan. Onhan toi nyt aika kova raha maksaa suomalaisessa tiimissä palkkaa jollekin, mutta siinä on Daniel, mutta sitten Christopher Barmen Brannista 105 kiloa hinta. Siinä on sellainen äijä, joka on kova. 190 senttiä, 76 kiloa, keskikenttä,
jyyrä peluuta sitä box-to-box midfielderinä. Hello heading 15, passing 15, marking 14, penalty taking 16, tackling 12, teamwork 15, work rate 15. Alo kuulkaa, täällä on vihreät. Se on suoraan aloituskokoonpanossa tänäänkin. Mennään katsomaan suorilla, mikä on taktiikka, millä pelataan. Siinä se on. Daniel aloittava maalivahti. Tonne Osognesi Franco Peiponen puolustuslinja. Barmen Svensson. Tuossa. Onko mulla muuten täällä sääntöjen mukainen joukkue? Pitääpä katsoa. Maximum 3 non-EU-playeri. Eli nyt niitä on 1. Aneekke. 9 players trained in Finland. Niitä on 9. Minimum 4 players trained in Finland in the playing 11. Niitä on 4. Eli joukkue täysin kunnossa jo. Oli pakko varmistaa toi vielä. Siinä on aika kova. Aika kova. 5-6 plus maalivahti. Ja sitten ylempänä keskikentällä Drake playmakerina. Riku Riski, Vahid Hampo ja Jude Aneke. Jude Olutsukvu Aneke kärki. Jos ei tällä tule tänä vuonna tulosta, niin sitten ei tule millään. Pre-seasonin aikana on kaveri painanut maaleja. Jude Aneke 3 maalia, Vahid Hampo 3 maalia, Riku Riski 2 maalia, Drake 1 maali, Jakobi 2 maalia. Mä en muuten tiedä, miksei tää näytä ihan kaikkia pre-seasonin otteluita täällä niin kuin maalitilastossa. Mennään katsoa vaikka Sheludesta, niin täällä on aika koviakin tuloksia kuitenkin. Muutama jätkä tehnyt meillä. Tästä näkyy meidän harjoituskausi. PS Kemi Cup-ottelussa viimeksi oli se, mikä telkkaripelinä nähtiin. Sen jälkeen SJK:ta vastaan kupissa tasan. Jude Aneke maalintekijänä. Tämä muuten ei varmaan näytä mitään muuta kuin nuo kupin maalintekijät luultavasti. Ja tämä riitti meille siihen, että me varmistettiin tämän Group B:n voitto. Sitten pelattiin harkkakuppia. Hävittiin Interille 3-1. Riku Riski teki siellä rankkarilta meille ton tasoitusmaali 20 minuutin kohdalla, mutta sitten Furuholmi paino 21 kohdilla sitten heti oikeastaan suoraan vastahyökkäyksestä pelin 2-1. Svensson otti punaisen kortin ja Markkula sitten ylivoimalla vei Interille 3-1 voittolukemat. Sitten Ilvestä vastaan pelattiin tällainen ihan hyvä matsi. Eetu Vertainen, Sheriff Isa, Riku Riski ja Diego Franco meillä maalintekijät. Ja Ilveksestä viime vuoden FM Stara Niklas Jokelainen teki heille ainokaisen. Pelattiin virolaista Kaljua vastaan. Matsi 3-0 voitto, Hampo, Drake ja rotaatio pelaajana Mikko Halme-Kettunen teki sitten kolmannen maalin meille. FC Espoo voitettiin 4-1. Sorlok, Tonne, Drake ja Anthony Annan maalin tekijöinä. Sitten Werder Bremenia vastaan, eli Bundesliga joukkuetta vastaan 3-1 voitto. Eetu Vertasen upea hattutemppu ja Luke Ihorst oli sitten ainoa, joka teki Bremenille häki. Ja sitten viimeinen harkkapeli oli FC Lahti Akatemiaa vastaan. Siellä Riku Riski hattutemppu, Vahid Hampo 4 maalia, Christopher Barmen 1 maali avausottelussaan meidän paidassa ja Jude Aneke 83 minuutin kohdalla teki meille sitten 9. Ihan ei saatu kymppiä rikki. Kyllä siinä oli paikkoja tehdä enemmänkin, mutta ei vaan saatu kymppiä rikki. Tämän päivän otteluun mennään sitten tuolla kokoonpanolla, joka äsken tuli selville. Siinä näkyy sitten Ropsin kokoonpano. Huomattavaahan tänään on muuten se, että Vahid Hampohan pelaa sitten viime vuoden joukkuetasa vastaan. Kokko Ceneli, Tarsisio, Lassas, Lingman, Kabashi, Järvenpää, Hämäläinen, Tuta, Hyvärinen ja Reguero maalissa. Sitten jännityksellä odottaa, että kuinka tämä Veikkausliigakausi 2019 käynnistyy. Jude Aneke aloittaa. Drakeelle potku sinne Svensson. Ja tuolta huudetaan heti rajalta, että no niin, luovuutta peli, Riku Riski. Erik Tonne, Drake.
Svensson. HJK rakentaa rauhallisesti keskikentältä tilannetta Drake. Siinä tulee huono potku Drakeelta vastustajan jalkoihin ja se karisee sitten tilanne siihen. Ekat 6 minuuttia pelattu. Tasaisesti se on lähtenyt laukauksien suhteen. Meillä on kyllä pallohallinta aika hyvin hallussa. Ja sitten tulee Peiponen sivurajaheitto 15 minuuttia kellossa kohta. Se menee suoraan Lingmanille. Lingmani käynnistää nopeasti kokkoa kohti pallon. Siellä on meillä 2 miestä vartioimassa. Tästä saattaa tulla Ropsille vaarallinen tilanne, jos ei palloa saada pois. Ja sehän saadaan. Ja Rikuriski on karussa. Ja Rikuriski ampuu HJK:n 1-0 johto. Se on helppoa. Helppoa touhua. Judaneke ja Rikuriski on veikattu tämän kauden maalikuninkaaksi Veikkausliigassa. Ja Rikuriski lunastaa siinä jo lupauksia. Hyvin on irtoa siitä puolustajalta, kuka liian tuonne oli. Se on Tuta, joka jää kakkoseksi. Riski. Klubin avaus maalikaudella 2019. Ja sitten jatkuu Barmen uusi vahvistus. Syöttää Drakeelle. Drake kuljettaa sinne 16 rajan kulmaan. Peiponen ajaa alueelle sisään, ampuu itse ja ampuu yli maali. Peli on startannut meidän osalta kyllä erinomaisen hienosti. Mä tuolta luon uskoa pelaajille, että pelaatte loistavasti. Muutama siellä motivoituu ja Erik Tonne on oikein overwhelmed by the feedback. Sitten on Erik Tonne vapari. Hyvä vapari ja sehän on maalissa. Se on Tonnelle kauden avaushäkki. Itse asiassa kauden toka maali joku varmaan kupissa tehnyt sitten juu. Taisi tehdäkin niin. Erik Tonne kauden toinen maali. Upeasti sieltä muurin ohitte ja maalivahti jätetään aika kylmästi sanattomaksi. Loistavaa peliä. Ja ensimmäinen puoliaika menee kyllä aika iisisti. HJK nimi 2-0. Taklaukset voitettu suoraan 100%. Aika huonoa pallohallintaa niin kuin vastustajan kenttäpuoliskolla, mutta lukemien valossa kyllä ihan selkeästi johdetaan tätä tilannetta. Ropsi ottaa virheitä paljon ja me ollaan tehty vain yksi virhe, niin hyvältä näyttää. Paitsijoita tulee kyllä jonkin verran enemmän kuin Ropsilla, mutta eipä haittaa. 2-0 johdosta on hyvä jatkaa. Vahid Hampo nostetaan tuosta pelaan attacking roolissa vielä. Kaikki irti vaan, kaikki aseet irti, mitä on käytettävissä tänään. Hampo on ainut, joka pelaa vähän niin kuin keskiarvoa huonommin. Aika paljon. 6,6 on se, minkä mä hyväksyn. 6,4 on jo jonkin verran heikkoa, mutta meillä on onneksi täällä vertainen heittää sitten Hampon tilalle kohta. Mikäli nyt Vahid ei paranna otteitansa. Luovuutta peliin vaan äijät. Tarkisio tuo palloa sieltä oikealta laidalta ylös, mutta Franco puskee vaaran alueelta sen pallon pois. 50 minuuttia pelattu ja näyttää siltä, että avauspisteet kyllä tulee tämän kauden osalta meille nyt avausottelusta. 60 minuuttia jo kellossa. Ei tuo Hampo nyt. Judanekkekin alkaa nyt vähän laskeen tasonsa, joten tehdään täältä vähän vaihtoja. Vaihdetaan Anekkeen riskin paikka noin. Mietin, että pitääkö ottaa molemmat Anekke ja Hampo pois kentältä. Otetaan nyt ainakin Vahid Hampo pois. Eetu Vertanen pääsee sinne. Näyttänyt hyviä otteita harkkakaudella. Barmen ja Svensson. Ne alkaa pikkuhiljaa väsyä, mutta ei ole vielä hälyttävissä lukemissa. Joten antaa niiden olla kentällä.
Eetu Vertanen Vahid Hampo-vaihto tehdään ja jatketaan näillä. Sitten on Ropsilla heitto. Peipone merkkaa siinä kokon hienosti ja käynnistää meiltä hyökkäystä. Anek tulee ylhäältä apuihin, mutta Chenelli pääsee. Chenelli laukoo ja Daniel seuraa siinä katseellaan, että pallo menee yli maalle. 70 minuuttia tulossa kelloon. Otetaan taas pari vaihtoa sitten lisää. Sheriff Isa kentälle. Te tiputetaan tuosta nyt Aneke kokoonpanosta pois. Ja Eetu Vertanen laitetaan supporttirooliin pelaa targetmania. Sheriff Isa sinne. Isä saa olla Shadow Strikeri tänään, sillä vähän erikoisempi rooli. Ja sitten voisi melkein ottaa vaikka ton Svenssenin pois tosta Anthony Annan Paul Winning Midfielder support rooliin. Tuohon varmistellaan, että pysyy lukemat 2-0. Aha, sieltä Reguero antaa maalipotkua. Kuinkas tässä käy? Tarkisio siellä haetaan jälleen. O'Shaughnessy, Barmen, Anthony Annan, Sheriff Isa. Peiponen tulee vähän hitaalla jalalla tuolta hyökkäyksen avuksi täältä. Anthony Annan tarjoilee siihen Peiposelle pallon. Itse asiassa se oli muuten Sheriff Isa, joka tarjosi Peiposelle pallo. Rakee Annan. Erik Tonne nousee sinne omalta laidaltaan. Kulmalippua kohti ja keskitys tulee Anthony Annania kohti ja Reguero torjuu. Ja nyt meillä on aika paljon toi linja noussut. Chenelli pääsee sieltä sitä hyödyntään, että meillä on vähän nyt puolustava täijä tuolla ylhäällä. Kokko ja Lassas ampuu ja ai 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 Lassas, mitä teet? Mitä teet? No eipä niillä ole kyllä ketään otettu vaihtoakaan vielä. Nyt vaaditaan äijiltä nyt kuitenkin vähän lisää, ettei ne pääse tuolta Ropsin kaverit tollain noin vaan tulee. Nyt tulee ensimmäinen vaihto, sitten Lassi Järvenpää otetaan kentälle. James Geffrand. Geffrard, olipas siinäkin taas vaikea, niin Geffrardi otetaan tilalle. Puolustuspäähän tulee vaihto, siis siellä alkoi äijät olemaan aika väsyneessä kunnossa. Gabashi. Erik Tonne. O'Shaughnessy löytyy sieltä. Sheriff Isa. Isalla paikka laukoo ja sehän menee sinne kimpoon maaliin. Sheriff Isan toinen maali tälle kaudelle ja lukemat klubille 3-0. Upea sarjakauden avaus. Erik Tonne sieltä löytää O'Shaughnessyn. Meillä on nyt kaikki tornipelaajat täällä jokaisessa erikoistilanteessa hyökkäyspäässä alueelle laitettuna, joten kyllä näitä tulee tällä kaudella varmaan enemmänkin. Ja vielä Tonne vapari. Tällä kertaa ei leiju omille. Uudelleen Tonnelle pallo. O'Shaughnessy. Anthony Annan. O'Shaughnessy uudelleen pallossa ja tuomari katselee ja kelloa, että viheltäisikö vaikka peli päättyneeksi. Antaa vielä jatkoa Sheriff Isa. Ja vielä saadaan kulma potku. Mä luulen kyllä, että nyt tuomari viheltää pelin poikki tämän kulman jälkeen. No ei tarvi edes kulmaa antaa, se on siinä. Klubille 3-0 voitto. Aika suvereenit. 13 vetoa maalia kohti. Nyt ne alkoi uppoa ne verot maalia kohtikin. Vaan 4 vetoa ohitte. Nyt näyttää hyvältä. Tsiikataan vähän tuolta otteluohjelmaa, että mikä matsi otetaan sitten seuraavaksi peliksi. Knistania vastaan Suomen Cupin toinen kierros. Tästä nyt pitäisi kyllä mennä Knistanin tasosta joukkuetta vastaan. HJK jatko kupissa, joten ei sitä viitti ottaa. Jos siinä olisi ollut joku vähän kovempi joukkue vastassa, niin sen olisi voinut ottaa
videomatsiksi, mutta hypätään tänne vaikka niinkin kauaksi kuin toho, derbyottelu. HIFKin kotimatsi vielä. Se olisi sitten kauden toinen derby, eli niin kuin tässä alkaa Ropsia vastaan justua toinen ottelukierros, niin sanoen. No tässä olisi torstai 27.6. HIFKi derbypeli. Ellei tähän nyt sitten tule väliin jotain tärkeimpiä, jotain Euroliiga-pelejä tai jotain. Siinä olisi nyt kuitenkin sellainen ohjelma. Kiitoksia seurasta. Painakaa ihmeessä peukku videolle. Ja kanava seurantaa, mikäli jo ei ole. Sori, kun ei ole vieläkään tota facecamia käytössä tässäkään videossa, mutta eiköhän se taas tule jossain välissä käyttöön. Minä kiitän ja kuittaan. Toivotan kaikille hyvää päivänjatkoa. Se on morjestaan.